Praise the Lord. Ylistys Herralle. Praise the Lord, blessed people of Europe. Ylistys Herralle, siunatut ihmiset Euroopassa. My name is Pastor Moses Kahuria. Nimeni on pastori Mooses Kahuria. I'm a man who died Olen mies, joka kuolin because of sin synnin tähden, and because of being a lukewarm Christian. koska olin haalea kristitty. And this is one thing I can tell you. Ja tämä on yksi asia, jonka voin kertoa teille, That matters eternity are so serious. että ikuisuuden asiat ovat tosi vakavia. And the Lord is so serious about eternity. Herra on niin vakavissaan ikuisuuden suhteen. And hell is not a joke. Helvetti ei ole vitsi, And heaven is not a joke. taivas ei ole This vitsi. is reality. Tämä on todellisuutta. I came face to face with the gates of hell Tulin kasvotusten helvetin porttien and the kanssa small door of paradise. ja sitten paratiisin kapean oven And kanssa. in hell there is a lot of cries. Ja helvetissä on paljon huutoa ja itkua. And people are crying there in agony. Ja ihmiset itkevät ja huutevat siellä They tuskissaan. are wishing they can come back and repent. He toivovat, että he voisivat tulla takaisin tekemään But parannuksen. you cannot repent in hell. Mutta et voi tehdä parannusta helvetissä. Repentance is now Parannuksen teko on nyt, while you still have life. kun teillä on vielä elämä. Please Pyydän, beware that olkaa tietoisia, the Lord has sent his two most glorious mightiest prophets että Herra on lähettänyt hänen kaksi loistelijainta väkevintä who have profeettaansa, been sent with a blueprint joka on lähetetty and a formula that shows us how to enter heaven. sen formulan kanssa, joka näyttää meille kuinka päästä And taivaaseen. this is the formula to anybody listening to me. Ja tämä on se kaava, joka kuuntelet minua. Repentance, Parannuksen teko, holiness, pyhyys and righteousness. ja vanhurskaus. Minus that, Ilman sitä it doesn't matter how many days you go to church. ei ole väliä, kuinka monta kertaa olet käynyt seurakunnassa, How many years. kuinka monta vuotta. Minus holiness and righteousness, Ilman pyhyyttä ja vanhurskautta you will end up in hell. joudut helvettiin. I came back Tulin takaisin because of the mercies of the Lord Herran armosta and because of the intervention of the two most glorious mightiest prophets. ja Herran väkevimpien profettojen avun kautta. For you who are listening to me in the ministry, Te, jotka kuuntelette minua I palvelustyössä, want to encourage you, we are on the right way. haluan rohkaista teitä, olette oikealla tiellä. We are not lost. Me emme ole This kadoksissa. is the only way, Tämä on ainoa the tie, highway of holiness, pyhyyden valtatie, is leading humankind to the eternity. joka johtaa ihmiskuntaa But if ikuisuuteen. you are listening to me elsewhere, Mutta jos kuuntelette minua jostain I toisaalla, want to tell you it is true. Jesus is the Messiah, Son of God. kerron teille, se on totta, että Jeesus on Messias, And Jumalan yes, poika. true, indeed, he is coming. Ja totisesti hän on tulossa Take a holy bride. ottamaan pyhän So seurakunnan. prepare the way. Valmistakaa tie, The formula I repeat. toistan sen kaavan. It is repentance, Se on parannuksen teko, walking in holiness. pyhyydessä vaeltaminen ja vanhurskaudessa. Olkaa siunattuja. Amen.